Jääp kaakkoon ja menoksi! Jau! Johan oli tasempana, kattain räys! Meno toijono, jos Penrysauf kestään! Olipa rähjän egressiin! Heippa! Viimeistä viedään! Tästä on hyvä jatkaa! Mennäks metsään? Enää päivän enää samalla sormella kun pelaa! Wow! Tasan oli imenä kormapyhti! Voisiko joku ystävällisesti laskea minut tätä alas? Jou! Jitsviis! Todinomamme toimii! Onneksi on tuoli peikon lämmin. Onhan meillä vakuutus kunnossa. Kädellen oltais jo perillä. Käripä peikkomainen flaksu! Haluan noiden avaimen! Mipistä minua hennestä? Hän pesee lattia! Ei passa Aspon puhtaaseen paikkaan! Noita kai pesi meidän pälläkin! Ei saa supaveikkosen! Huomaa noita! Pane toimeksi, Hugo! Auta meidät ulos! Vesin! Vaistani sanoit näsinän virjetsemme! Mansandin, että no onneton reivalintasi! Vielä me lähtee! Wow! Elektrin, olen vapaita!